Yhdessä vai sittenkin erikseen? Suomen strategia NATOon liittyen kiepsahti päälaelleen. Mitä kulisseissa tapahtui? Näin Matti Pesu ulkopoliittisesta instituutista arvioi. Suomen ja Ruotsin pääministerit vakuuttivat vielä muutama viikko sitten yksituumaisesti Tukholmassa, että NATOon mennään yhtä jalkaa. Sittemmin ääni kellossa on muuttunut. Mitä tässä on oikein tapahtunut? No, tässä on tapahtunut se, että Ruotsin ja Suomen eriaikaisesta etenemisestä on tullut niin kuin aavistuksen tai jonkin verrankin todennäköisempi vaihtoehto, ja se on Turkista kiinni, koska he on nyt heidän politiikkalinjauksensa muuttu tuossa jo pian kuukausi takaperin, ja he on viestinyt aktiivisemmin, että he voi nämä ratifioinnit eriyttää, ja tähän mahdollisuuteen on sitten reagoitu Suomessa puhumalla nyt enemmän yhteisymmärryksestä Ruotsin kanssa kuin täysin niin kuin absoluuttisesta samantahtisuudesta, ja samalla nyt myös Naton piirissä on sitten reagoitu tähän mahdollisuuteen, että Suomi ja Ruotsi NATOon menee vähän eri aikaan. Tuossahan Turkki ryhtyi viestittämään tällaista jo tammikuun lopulla, mutta silloin sen jälkeen vielä puhuttiin, että yhtä jalkaa mennään. Miksi näin? No, ehkä siinä Suomenkin suhteen ollaan Suomessa jouduttu miettimään, että voiko nyt Turkkiin täysin luottaa, miten asia etenee ja näin. Että on ollut tietynlaista niin kuin varovaisuutta, koska Turkki nyt on tässä sanonut yhtä ja tehnyt toista tämän prosessin aikanakin. Tässä on edelleenkin se elementti, että voiko Turkki täysin luottaa, mitä lopulta tapahtuu. Niin, mitä mieltä itse olet? Voiko Turkkiin luottaa vai voiko olla riski, että Turkki käyttää tätä tilannetta hyväkseen? On siinä se riski olemassa, ja siksi tässä meilläkään päätöksentekijät ja ulkopoliittinen johto ei nyt ole mitenkään niin kuin syöksynyt Erdoğanin ja turkkilaisten syliin tässä nyt, että ottakaa meidät, vaan ollaan aika varovaisesti sanottu, että se on teistä kiinni ja tämä on teidän Turkin sisäinen asia, miten tämä ratifiointi menee. Ja tämän vahvempaa signaalia ei nyt ole haluttu antaa, koska sitten voi olla, että jo Turkki peruu päätöksensä tai jotain tapahtuu, koska ei tässä nyt selvästikään luottamus ihan totaalinen sinne Ankaran suuntaan ole ihan ymmärrettävistä syistä. No, me olemme täällä ulkopoliittisessa instituutissa parhaillaan ja tuossa pari viikkoa sitten keskusteltiin paljon julkisuudessa laitoksen johtajan Mika Aaltolan twiiteistä, kun hän palasi Turkista ja hän toi niissä twiiteissään esille tämän mahdollisuuden, että Suomi viestisi paremmin Turkin suuntaan siitä, että Suomen ja Ruotsin hakemukset eriytettäisiin toisistaan, kun ovat tähän mennessä olleet poliittisesti aika sidotut. No nythän tässä on näin käynyt. Joo, siis pitkälti turkkilaisethan jo tosiaan silloin tammikuun lopulla he sanoivat, että se on teistä vähän kiinni Ruotsi, Suomi, NATO, että miten te haluatte, että me voidaan Suomi ratifioida ensin, jos te näin signaloitte. Ja Suomen näkökulmasta tämä on vähän haastava kysymys, just viittasin tähän niin kuin luottamuspuoleen, mutta sitten on myös Ruotsin suhteen puoli, että se ei niin kuin Tukholmassa ei tykättäisi siitä, että Suomi tosiaan avoimesti niin kuin nostaisi käden ja sanoi, että täällä muuten ollaan, että antaa mennä vaan nyt meidän ulkopoliittisen ratkaisu on tässä ollut signaloida sanomalla, että se on teidän asianne, että kai te sen niin kuin ymmärrätte, ja tämän suorempaa signaalia Helsingistä sinne Turkin suuntaan tuskin lähtee. Mutta se on ihan juuri näin yksi skenaario, minkä toi johtaja Aaltola tuossa toi esille, niin se tässä nyt ei voi sanoa suoraan, että näin tulee tapahtua, mutta se näyttää niin kuin aiempaa todennäköisemmältä. Tuliko tästä vähän turha poliittinen kohu? No siis olihan se turha poliittinen kohu, kun tutkijat teki työtään. No minkälainen riski siinä voi olla, viittasit tuossa mahdolliseen Suomen ja Ruotsin väliseen säröön, jos tässä nyt sitten johtopäätöksenä on, että eri jalkaa mennään? No siis riski särölle on olemassa. Kysymys on Ruotsissa poliittisesti äärimmäisen herkkä. Se huomaa, miten asiaa käsitellään mediassa, miten tutkijat puhuu edelleen. Vaikka Münchenissä niin pääministeri Kristiansson on hyvin voimakkaasti puhuu tästä, että yhtä jalkaa mennään. Toki sanoi myös samalla, että Turkin asiahan on, miten tämä ratifiointi tapahtuu. Eli Suomen suhteen tai Suomen puolesta tämä asia pitää tosi tarkasti managerata ja käsitellä niin, että tästä ei jäisi Suomen ja Ruotsin välille säröä, jos nyt tapahtuu niin, että Turkki ratifioi ensin ja Suomi siitä sitten etenee ennen Ruotsin jäseneksi. Suomen etu ei olisi se, että Ruotsissa syntyisi tämmöinen kertomus siitä, miten Suomi jotenkin
liitti Ruotsiin ja tämä jotenkin iskostuisi Ruotsin historialliseen muistiin tämä keissi, koska tässähän nyt viimeisen vuoden aikana niin Suomen ja Ruotsin suhteet vahvistuneet historialliselle tasolle ja se luottamus on ollut syvä ja se on niin kuin Suomen etu, että asiat pysyy tällä tolalla. Niin siksi pitää nyt kiinnittää huomioon siihen, mitä asioista Ruotsissa keskustellaan ja mä uskon, että sit jos eriytyminen tapahtuu ja Suomi tässä vähän ennen NATOa Ruotsiin menisi, niin Ruotsissa se varmasti niin kuin ymmärretään päätöksentekijät, asiantuntijat, mutta miten, minkälainen näkemys sit laajemmin yhteiskunnassa sit vallitsee, niin se onkin toinen kysymys. Niin, tuossa viittasit, että jos Suomi menisi vähän ennen Ruotsia NATOon, aika yleisesti tunnutaan uskovan siihen, että Ruotsikin olisi todennäköisesti jo Vilnan huippukokoukseen mennessä NATOn jäsen, tai vähintäänkin tämän vuoden aikana. Mihin tämä usko perustuu? Ruotsissa on tulossa uutta terrorismilainsäädäntöä voimaan tuossa kesällä, että siihen aika usein viitataan. Voi olla, turkkilaiset on itse tannut tätä esille, mutta voi olla, että Turkissakin tässä on niinku useampaa kantaa, en tiedä. Mutta siihen se usko perustuisi myös siihen, että kesällä vaalit olisi sitten jo ohi, ja ehkä se sisäpoliittinen tarve Ruotsin kurittamiselle niin voisi olla pienempi. Mutta me ei tässä vaiheessa vuoden vielä saa tietää, minkälaisessa sisäpoliittisessa tilanteessa Turkissa ollaan siinä NATO-huippukokouksen kynnyksellä, että ei tässä niinku mitään voida varmaksi Ruotsinkaan osalta sanoa. Ja siinä sitten olennaista on se, miten jos nyt käy niin, että hakemukset siinä eriytyy, niin mikä sitten, mikä on se Turkkiin kohdistunut paine siinä tilanteessa. Että se olennaista olisi Ruotsin näkökulmasta se, että se paine ratifioida ja ottaa myös Ruotsi sisään pysyisi niinku hyvin kovana. Ja jos Suomessa Naton piirissä siinä vaiheessa olisi, niin Suomenkin pitäisi pystyä siinä, niin kuin Suomen tietysti kyky antaa painetta, Turkkiin on rajalliset, mutta kuitenkin tärkeintä olisi, että paine pysyy, ettei kävisi niin, että Ruotsin käsi- tai vipuvarsi suhteessa Turkkiin sitten niin kuin heikkenisi. Nythän tässä kotimaassa me ollaan tehty päätös jo siitä, että NATO-prosessi tehdään lainsäädännöllisesti tällä vaalikaudella loppuun. Tehtiinkö tässä nyt käytännössä jo se linjaus, että eri tahtia mennään, jos Turkki päättää ratifioida ensin Suomen? Joo, kyllä mä sen näin itse tulkitsen. Teoriassa kai nyt olisi mahdollista sitten, vaikka nyt jos eduskunta tämän lain ja siunauksen tälle laille ja jäsenyydelle antaa, presidentti se pitää allekirjoittaa, mutta hän on sanonut, että ei hän lähde siinä sitten odottelemaan. Sitten Suomen vielä pitäisi tallentaa se oma liittymispöytäkirja sinne Yhdysvaltoihin. Siinäkin on teoriassa varmaan mahdollisuus odottaa, mutta se viesti on ollut, että kyllä se siinä sitten aika automaattisesti etenee sen jäsenyyden suhteen. Ja Naton puoleltahan se sitten, kun ratifioinnit on paketissa, niin siunaus ja hyväksyntä on annettu. Että kyllä se päätös nyt on tehty, että ne, jos Turkki vaan Suomen ratifioi, niin kyllä se siinä sitten eriytyy. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos paljon.